Et là, capé. No, se on hyvä. Henkka, vilasis nopeet. Joo, ei nää ainakaan vielä, ketä ainakaan protas. Ei tulla. No mitä tuo? Oi vittu, se on jo pankis. Saa. Sitten vaan salki luksiin ja... Lähettäydetään. Ei oo vielä. Ootetaan salki. Luka aika. No ne, jotka puuttu pantte pensaa. Sitten ammutte niitä pensaa. Mulla on tuki haluaa. Okei, siitä on Metro. Metro. Konsoli. Pakko mennä alaspäin. Tää konsoli on taas. Kakadu kulma. Oi. Metros jätkä. Saati valta. Meni kakadu. Mitäs tuolla? Kakadus on. Hei, kuka se on? Herätä. Kakadus 2. Toinen no. Pois. Pois. Joo, se on tämä Metrosta. Ei teitä saa siitä. Otetaan vaan lippu. Ja on kaksi jätkää tai kolme tuolla toimista. Kakadus ihan nurkas kiinni, mä suun kaakki. Käy pitää. Ja niin, kolme. Kakadus on viety. Hei no, meillä on 4 kaveria jumistoa Metrossa, nyt jotain räjähtävää sinne. Ota Natti meille. Ihan mitä vaan. Nyt pussaa pois sieltä, pääsikö. Pitäkää ne sieltä, älkää päästäkö ne tulos sieltä. Pah! No! Kertoo. Pois. Ysi. Killasist 99. Ne ressas. Kukkari päädys. Se on kaksi kukkari päädys. Se on siis lukilla. Oota. Ota kylke. Mä vaan kuolen naatteen. Ne pushaa punaisesta alas. Me eipä paunaamaan sinne. Mennään taas punaisen. Kun se kakadu ei saa. Katoin kakadu. Ne tuli alas vaan. Tänne kattoo ne kahden. Niin ne sit nostat, kyllä sillä loppuu padi. No sit se on sää ylös. No voi vittu vaan munasin sen. Luksus ne etuportaikko. Me. Luksus etuportaikko. Niin, samat paikat kuin aikaisemmin. Ihan turhaa. Luksari menee etuportaikkoon nyt. Juu. Masu saat, no haasta. Mä nostan. No nää vittu kestoksi. Kovaa skopea löyks. Pysy haastas. Saat nopeampi. Yks pois. Kukka. Nyt on kaks. Hei, mä kuolin sit kaks. Ampukaa kylkeen niitä etuportaria. Ai siinä... Eturakkikko. No niin, sit se... Kuolit lopullisesti. Hei! Punainen! Tuli punaisesta läpi. No niin. Tulee mitä vittua? Tulee etuportaista. Otaks mä haulikko? No jos sinne haulikot teet tiekseni, niin ota haulikko. Jeesus. Ja yhdessä sellais unlockkeja. Onks se Sefla juna takana yks? Klitsa. Otetaan tää vasen juna helvettiin nyt. Vasella vitun low, prison. Älä mee sieltä. Mä vielä otan haulikko. Oho. Mitä? Limukoneella vasemman puolella, keskellä vasemman puolella. Oikein. Keski jätkä. Pois keski. Mä tuun. En mä tajua, en mä saa sitä spota. Mä vittu smogeen. Oikein juna. Niin, kaksi tai kolme vaan kusilevaa. Sieltä oikealta. Yks pois vaan ryysi. No niin, menkää. Keskellä. Win. Kannatakaa relaa. Reason ylös pois. Siellä on yks vielä. Loski relaa. Siinä on yks. Naattia sinne perään. Mennään. Tappakaa ne ihan kaverit. Pois. Mennään. Teillä pitää. Hei. Pois molemmat. Mennään. Eteenpäin. Mä oon pukkaris.
Ja haulikkoa! Ja pokkariin sisään! Pois, pois, jäi nyt. Mä olin sen tyyppiä. Korsaus. Metro heikko. Naatti tulee. Nyt pankilla ja kaks kolme pankilla. Heittäkää naatti siis. Vieläkin on. No ihan, kun vielä on vielä pressa. Hakee me keskipankilla. Nyt on pankilla. Vielä on pankilla. Vielä on pankilla. No. Keskipus. Oikea pus. Olu selkä, selkä. Joo. Pukkari varmaan tulee pian. Koska oikea puoli. Nyt tää pitää päästä. Ollaan niin jääty tähän. Ne. Mä haastavaa hissit kukkaisesti. Noni, no kukkaisesti tuli. Vittu mä rippas. Toinen kukkapuska oli. Noin, tää on vasta. Ei vittu. Alhaan meni ne koppiiks. Mä asun ottaa, mä valuin sinne alas, mutta haetaan sen. Viisi mekki! No, niin. Oikea puska pois, sinä toinen, se nostaa. Oikealla puskalla on aapista. Siinä... Mä oon pukkarissa. Auto vaatii, yksi on pukkarissa. Mä oon pukkarissa. Tulee joku pukkari mukaan. Pressa on mukaan. Mä oon täällä. Täällä. Akson metras, akson metras. No siin mä asun nyt selän takaportaalle. Saan yhä sun. Vihreä. Oikee puska pois. Hyvä. Pukka sitä metraa. Kakadu. Kakadu puoli. No siellä on vielä. No, siellä on vielä. Vasen. Vasen. Pankki. Yks pois toi. Ei ja pukkarista nostakaa lipuun, nostakaa lipuun. Naatti! Pukkari pois, pukkari pois. Vähä pelän kaikki. Oli siinä. Lasi kaveri, enemis lasi kuori, heti. Enemis kuori. Niin lasi kaveri, mutta ei tässä aikaa. On on. Keskikonsoli, sit paikat. Roskis, mä asun otan roskis. Mä oon yksi konsoli. Here's the first aid kit. Vittu mä jumit. Markka, mulla on ollut oikein medpacki tänne. Oikeella kaupassa. Okay. Takakiskaa yrittää, takakiska saa. Antaa. Ei tähä. No. Hei, onks tuolla vasemmalla puolella kentä? Pääsitkö sä voisin juoksua tuonne vasemmalle puolelle? Mä en näe se yhtäkään. Mä koitan. Nyt juokse sinne, juokse sinne. Eli, me alle, me alle. Turesta. Vittu ne näki. Teitä ollu ketään, mä pääsen taloon, mä pääsen taloon. Mä tipun oikealta. Mene sinne taloon vaan. Mä oon hakemaan ja mä synnyin suhun. Okei, 10 sekkaa mä oon suhun. Kuoli tiketin taakse. Metro. No niin mä kuolin. Nyt muut pidätte paikat. Menkää yksin ne takaportaisiin glitsaamaan. Hyvä meen. Hyppi tuolla. Vasemmalla. Mä tipuin oikealle. Tule oikealle. Mä oho, mä kuolin keski. Lasi. Mä kuolin lasi. Mä posin. Kolme tulee lasi. Hyvä masu. Oikealta tulee oikealta. Takaa. Meissä niitä selkää. Tämä meni lippulla, okei? No näin! Okay. Onko? On vielä full pipe. Kanttiko ne tässä mennä? Joo. Älä mennä. Mä kutsin salkin muuhun. Kattokaa nyt, et ne ei tuu C. Todennäköisesti ne rysii kaikkella. Nyt tapatte ne kerran. Joo, jäädään tänne. Lyh. Mä tuun hengon kanssa. Vasta se toiseksi. Mä katon oikein. Ei vittu, selkä. Mä sain yhden. Pois. Tää on oikealla paljon ykä. Vastanne pois. No. Vastanne pois toinen. No niin, B-lle. Vittu, siinä on vielä. Vastanne. Mä menen B-lle selkeä. Hyvä. Lipulla vaan. Missä niitä on B-lle? Vastanne. Mä menen paljon B-lle. Laitaan vastanne. All. Mä tippun. Tuli ulos. Vastanne pois. Viisi jätkää oikealla puolella. Kaksi vastana. On oikealla viisi kaveria suunnitelma. Must pavni. Joo. Otetaan lippu. Viisi sekkaa. Kolme sekkaa. Alla siis. Ei vittu, mä makasin. I'm not. Joo, morro. Salki, pysyvät. Mä tuun. Heru. Hyppää ulos ikkunasta ja kierrät toiselle puolelle. Mä asun kolme sekkaa. Talki yks sekkaa. Mikä tää höp? Mitä? Ampu ihan onarilla. Hyvä masu.
tää ensin. Jätkä duo. Antaa vielä kun tää on. Kuvakin vai. Kattokaa selkä. Selkä tuo. Yks pois. Pusketaan päällä, pusketaan päällä, pusketaan päällä. Kattokaa niit portaat, ne pääsee. Ei vittu yks. Tiel. Mä ootte oikealla sinä keskellä. Joo, mä tuun ressa. Kaks näitä vaan. Tulee! Siinä on vielä noin sorti. Ei sovi sadrana. Pois kaikki. Vasta nyt. Ei vielä tänne. Pää matalalla. Mä porta. Siellä on mun. Tulee hake. Sinähän tulee. Vittu, siinä on kaksi. Koko ajan meille voittoa, kun me ollaan täällä. Kaksi tulee ylös. Nyt tulee ylös. Yksyttä tuolla. Perikele. Siellä päällisessä on. No joo! Yks pois. Luksy vika. Mitä? Yrittäkää ikkunasta tulos nyt. Täällä vika. Ei vittukaan. Vittu slagi tulee. Me aahan. Me kuoltiin kaikki aalta. Nyt T-paikat. Mä menen takaportaisiin. Mä asutun mukaan takaportaisiin. Okei. Okay. Hei, lasi kaveri, lasi kaveri saman tien, joku lasi. Ne konsultas. Tuo. Taka piskal aika vitumalla. Oikealta, resuttettiin. Saat aika hazardista paikkaalloksi. Tästä näkyy. Mä tuun ulve siihen. Oikean puolen. Nyt voisi mennä rakentamaan. Napu, RPG. Siihen sen kampuun. Toi konsoli motikin metsä. Nyt pois. Oikein. Oikein pois. Nosta oikein. Mä pidän sen alaa. Saavuttaa. Tästä pitää. Vei haki mut haki. Oikealta, eikö vasemmat? Ei kuule. Lasi edustaa jotain. Ei tuukin se poiseksi. Tää enää oikein. No. Konsoli explode. Mä turres. Keskellä. On spottiin kätään. Mä voin antaa näille ihan helposti toi konsoli. Mä oon mitään tekemistä siellä konsolin takana. Toikka. Vasen pois. Ei tänny reksa konsoli. Konsoli takaa yks pois. Konsoli! Täällä. Pois. Reason to resist. Vasen puoli yksi. Riisellä vielä sieltä. Mä oon kyllä siis. Se on sitä kaksi. Konsoli kaksi ainakin. Nyt ne rakkeet, nyt ne ryysi. Mä vallun kaksi. Tuu vaikka lukki tähän takaa. Roskikset rakenna, roskikset. Roskis pois. Mä saan yhden sen. Siellä on vielä se pitkä. On se iso joo. Yritti läpi. Oikein. Assisti. Ammuks loppu täyttäjät tai stikit. Me... Ei me kuole. Konsoli! Löyty. Se on liitut vitukset takana. Ihan sama on siellä konsolissa. Yks kaveri kerrallaan hakemaan. Konsoli kaks. Pois yks. Laitan. Nostaa nyt taakse. Jotta hakekaan, teillä on liikaa jätkiä siellä, kaikki hakee sitten. Me voidaan viettää kolme jätkää kattomaan, katsotaan tyhjentää kuin potti. No meitä ne on, eikö vasemmalta ole? Ottakaa no, kiinni. Okay. Kato Magnum. Mä haluun mennä vetää onaari. Mä jäätä keskellä. Keskellä tulee, sain. Toinen vielä. Missä? Jaa, mä tulet sitten. Vittu se kruusi monta. Nyt tulee mä kuntaan. Tulee kaikki kesken. Nostan. Se meni oikein. Aatki monta. No kaks. Yks pois. No ei. Ei mut nostettiin. Sori Masu. I'm sorry. I would wanna be ninja. No. Please, please help. Miksei kukaan nostanut halpaa? Wow.